Moi kaikki, ja tässä videossa maistetaan uutuustumple ja pätkis minimunia. Ja te varmaan tiedätte nämä isot munat, mitkä on toissa vuonna ollut kaupassa ja on tänäkin vuonna, mutta viime vuonna näitä isoja munia ei siis ollut kaupassa, mutta nyt niistä on tullut tämmöisiä pieniä linnunmunia, joten mä ajattelin, että tässä videossa testattaisi näitä pieniä suklaamunia. Ja minä olen joskus tehnyt näitä, tai siis tämän tyyppisen video jo aikaisemmin vuonna 2019, mutta se oli joulu-uutuusherkkuja, niin tämä on sitten pääsiäis-uutuusherkkuja vuonna 2024. Joten joo, mennään suoraan videon pariin. Siis. Eli siis multa löytyy tää pätkis. Ja siinä on tommonen ihana tipu ja pupu. Eli tämmönen. Ja sen pitäisi näyttää sisältä tämmöiseltä. Vähän niinku noukat täyte, mutta joo, pätkismaku. Ja sitten tää toinen on tämmönen tumple. Mutta jätetään tää tumple viimeiseksi, koska tumple on yleensä se paras. Tai siis paras. Katoha. Kissakin haluaa oma osuutensa. Töppö. Hän kitui näköjään videolla, mutta joo. Ja mä annan siis nämä arvosanat, joten joo. Eli tumple on viimeinen ja pätkis on eka, koska mä en oikein tästä pätkiksestä tykkää. Tai silleen välitä. Kyllä mä sitä voi syödä, mutta en silleen välitä siitä. Tosin kuin tästä. Joten joo, sen takia pätkis on eka. Ja sen takia tumple on viimeinen, koska tumple on yleensä aina hyvä. Sen tietää jo. Vai mitä? Niin. Mutta joo. Mennään testaamaan. Ja makuasioista ei voida kiistellä, joten tää on mun mielipide, että tumple on paras niin kuin näistä kahdesta. Mutta jotkut tykkää pätkiksestä ja jotkut sille ei tykkää tumplesta, mutta makuasioista ei kiistellä. Eli jos sä tykkäät tästä pätkiksestä enemmän kuin tumplesta, niin se on mulle ihan sama. Mutta joo, nyt mennään testaamaan. Ja sitä varten multa löytyy tämmöiset likaiset sakset, mitkä on ollut monessa videossa, mutta joo, mä en ole siis nyt näitä pessy, mutta joo. Testataan. Ja annetaan arvosana. Arvosana siis. Eli tältä se näyttää sisältä, ja kun mä avasin tän pussin, niin täältä tuli heti tää pätkishaju. Mutta joo. Maistetaan ja annetaan arvosana. Joo, sisällys ei ainakaan valehtee toi pussin kuva. Niin, tää on ihan, no joo. On nää vähän niinku saman näköä, joo. Mä annan tälle 3/5. Ja pussikinhan pitää arvostaa, niin mä annan tälle pussin ulkonäölle 5/5. Tai siis 4/5. Että ihan kiva, kun tykkää tipuista ja pupuista, niin itse ainakin tykkään, niin ihan kiva. Ja sit siinä on tommosia ihania kukkia. Ja tää pupu on niin ihana. Joo, ja tipu. Ja siis ulkoa kuuluu nuo äänet, että älkää ihmetelkö. Siis kattokaa petsi ja tämän munan koko. Joo. Älkää kysykö mitään tästä, mutta joo. Sitten on seuraavaksi tämä, ja tälle mä voisin antaa pussin ulkonäölle 5/5. Vai mitä? Vai mitä, töppö?
Mutta joo. Koska tää houkuttelee enemmän ostajia kuin toinen. Mun mielestä. Eli toinen ei silleen houkuttele ostajia kuin tämä. Koska tässä on ihana tipu. Ja sitten ihania kukkia. Ja sitten pajukissoja. Ei tää ole vähän niinku pääsiäistyylinen. Mutta joo. Maistetaan. Ja annetaan arvosana. Eli tässä on tämä tumple-muna. Ja katsotaan sisääntö. Töppökin haluaa oma osuutensa vai mitä? Ja joo, tää on tämän näköinen sisäntä. Joo. Ja enemmän tää näyttää tältä. Eli tää pitää enemmän paikkansa kuin siinä pätkiksessä tää ulkokuva. Ja joo. Mutta tälle mä sanon 5/5, koska tää maistuu ihan siitä isonta pätkismunalta. Ei pätkis kun tää tumple iso muna. Jos tykkää siitä, niin tää maistuu ihan siitä, niin joo, vaan miniversio. Niin sen takia tää saa 5/5. Mutta ihan super hyvää. Joo. Arva, kumpi on tumple, kumpi on pätkis. Ja oikea vastaus on... Annan teille vähän aikaa vastaukseen miettimistä. Ja oikea vastaus on... Oletteko varmina? Oikea vastaus on... Tämä on pätkis ja tämä on tumple. Menikö arvaus oikein? Ja pakko sanoa, että toi pätkismuna maistuu ihan siitä isonta pätkismunalta, niin joo, ja samoin tuo tumple-muna, pikkumuna maistuu sitä isonta tumple-munalta, mutta siinä on vähän makueroa tosin kuin siinä pätkiksessä. Isossa ja pienessä on ihan sama maku. Ihan sama maku. Miten sä katot? Okei. Se katsoo vähän hamsteria. Mutta joo, kiitos kun katsoit. Mä en nyt laita mun somea tähän, mutta joo, mä en jaksa nyt laittaa niitä. Mutta toivottavasti ymmärrätte, voitte katsoa vanhoja videoita, niin sieltä löytyy sitten mun somet. Koska en jaksa aina olla laittamassa niitä. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Joten se on siihen saakka. Moikka! Ja jos olette maistaneet noita tai maistatte, niin kertokaa sitten tuo kommenteissa mielipiteet noihin. Mutta joo, nähdään ensi videossa, joten se olisi moikka! Vai mitä? Moikka!